Karkaa kauaksi, Julia, nyt ei. Että päästään kisoihin, nimittäin siellä on odottaa. Meillä on toinen taulu, joka on numerolla 4. Ja tämän nelostaulun... Ottapas nyt tehdään, odottaako vähän jännitystä luetaan ensin nuo perusteet ja arvaako kukaan. Elikkä kunniagallerian jäsen numero 4 on 2000-luvun näkyvimpiä hahmoja Eukonkanon MM-kisoissa. Hänessä yhdistyy kova kunti ja urheilullisuus rajattomaan luovuuteen ja yllätyksellisyyteen. Koskaan ei voi olla varma, ilmestyykö hän kisaamaan mitalaista Kilpa vai hauskin asu -sarjassa. Onkohan Darth Vader teräsmies vai joku muu sankar? Eli Hall of Fame jäsen numero 4 on John Lund. Hei! Welcome, John. Ja sieltä hän saattuu ratsuinen. Näyttää vähän siltä. Ei. No hei, pitäis minä sanoa. Yllättää mennä täysin. Näin se menee. So, John combines heart, fitness and athleticism with limitless creativity and ability to surprise. I'm very surprised. Kitos, I had no idea this was happening, and I'm rarely lost for words, but right now I am. I'm honored to be here. This has been almost 20 years of coming to Sankarjärvi for the Wife Caring World Championships. And through this community, I've made a number of friends that I know will last a lifetime, and we've traveled the world together with Julia to China, which is amazing. And thank you all for being part of such an outstanding community. And I'm looking forward to another 20 years. Kiitos, kiitos, kiitos. Onneksi alkaa. Yes. John Lund kertoo tässä, että hän on ollut Julian kanssa Eukonkannoissa mukana noin 20 vuotta. Ja hän sanoo, että hän on täällä saanut paljon uusia ystäviä ja paljon ihania kokemuksia, ja hän on jopa käynyt Kiinassa Eukonkantoja edustamassa. Kiitoksia, John Lund. Pertti pois eestä, kun otetaan kuviin. No niin, ja siinä on sitten kaksi uusia jäsentä Eukonkannon Hall of Famein. Number 3 and number 4, Julie Calvin and John Lund. And thank you very much. Ja, and we hope kyllä. That ja toinen heistä see... nähdään radalla tänään. Ei muuta kuin valmistautumaan kisaan ja kohta alkaa sitten MM-finaalit. Meidän ihanat leidit lähtee nyt tuonne konttorille tekemään lähtölistoja uusiksi, vai miten se meni? Kiitoksia teille erittäin paljon. Tästä lähtee nimittäin raju kisa käyntiin. MM-kisa on luvassa. Hei, kiitoksia teille. Ai joo, näin se meni. Siis kerran vielä elämässä, niin sain seistä mitalikaulassa täällä stadionilla. Kyllä nyt tuntuu mahtavaa. Pystytkö puhumaan? Pystyy. Anna mennä vaan. Selvä. Eipähän tässä mitään. Siellä nimittäin lähtöalueella jo käpästellään siihen malliin, että kohta on laskettava kisailijat irti.